Tere hervottomat hölyttäjät, nämä tuliset tykittäjät, tämä Popeda-yhtye. Se on ollut keikalla kanssa, se kertaa keikalla kaiken aikaa ja Pate on kova nääs. Tervetuloa jälleen Järvenpään Honkiton kafeehen ja tänä iltana meillä on vieraana Tampereelta nääs nää, Perkeleen nääs nää, Popedan pojat. Tässä on Mustajärven Pate ja Hautamäen Kosti. Tervetuloa pojat. Kiitos. Ja millä mielin? Ihan hyvällä mielellä, hieno mesta. Kiitos, kiitos. Ei siinä mitään. Eli tänä iltana pojat soittaa tälle keikan ja tässä vähän rupatellaan ennen sitä. Kertokaa nyt viime aikojen kuulumisia jotain. Jaa, me ollaan tehty niin kauheasti keikkoja, ettei nyt kauheasti ole kerran kuuluu mitään. Kierretään tuo ympäri provinssia. Milloin tämä kiertue, mikä nyt on meneillään, niin milloin se alkoi? Se alkoi silloin keväällä, me saatiin levy pihalle ja heinäkuu oli taukoa kokonaan. Ja sitten kestää joulukuun puoleen väliin. Joo, tämän uuden levyn nimi se oli Svobo. Ja sitä on myyty 50 000 kappaletta, se on aika kova saavutus. Se on suomalainen rockilevy. Joo, suomalainen rockilevy. Siis kyllähän kirkkaa myydään 200 000 kappaletta, mutta ja dingoja ja tämmöisiä. Siis rockilevynä 50 000 on jo paljon. Joo. Yleensä nyt puhutaan tuhansista kappaleista, vaan 10 000 levyn myynti on jo hyvä. Joo, se teidän edeltävää levystä myytiin vain joku 10 000 vai mitä? Tämä oli 10 000, siihenkin oltiin tyytyväisiä. Joo. No Pate, kerros, mikä teillä on työnjako tässä teidän biisien tekemisessä? Kuka tekee sävelet? Kosti tekee lähinnä biisit, suurimman osan biiseistä ja mä teen ainakin melkein niihin biiseille tekstit. Joo. Ja sitten tämmöinen uusi bassotaiteilija, niin se kyllä, sillä on sormet. Petanderin Markku. Aha, piti oikein miettiä vai? Täytyy vähän. Milloin hän tuli kehiin? Lausika, en mä tiedä, pari vuotta, mitä se on tässä ollut. Pari vuotta nyt. Että silloin jonkun verran biisejä, mutta sitten käytetään sitten tietysti näitä oikeitakin sanottajia aina välillä. Joo. Leskisen Jussia ja tällaisia. Kuinka vanha bändi nyt Popeda on? Muistuuko mieleen? Kehtaako sanoa enää? Sanokaa. Arvio. Ja kuinka monta alkuperäisjäsentä? Yksi alkuperäisjäsen ja ikä. Bändi on perustettu vuonna 1977, muistaakseni. Siinä on pari keikkaa tullut sitten heitettyä. Wow. Suomen maalle. Oletko käynyt ulkomailla koskaan? Ollaan. Me käynyt Teiskossa. Meillä oli pitkä rinnastus. Se on hervonna. Ollaan Ruotsissa ja Eestissä ja Venäjällä, Moskovassa. Just. Että eikö siinä ole ulkomaanreisut? Ja lomalla Kanarialla. Niin, ja sitten vähän lomalla. Jees, pikkusen tulevaisuuden suunnitelmista samaa rataan. Joo, periaatteessa tämä rundi loppuu Köyliöön, Lallintalolle, 13. päivä joulukuuta. Sitten ihmetellään. Pidetään vähän henkeä. Milloin kanssa seuraavaan levy ruvetaan tekemään? Jaa. Kyllä sitä voidaan vaikka ruveta huomenna tekemään, mutta kun se valmistuu, niin se on. Joo. Heaven knows. Mm. Joo. Meille sanottiin, että teette sitten, kun teette sen. Eli kukaan ei tiedä sen levyn aikataulua, koska se ei ole aikataulua. Joo. Mutta ei nyt kannata ainakaan ensi keväänä viadottaa, ehkä ensi syksynä. Joo. Riippuu mitä kesällä tekee. Jos on kauniit ilmat, niin jää varmaan tekemättä, mutta jos saatelee paljon, niin sit voi olla studiossa. Joo. Alright, kiitokset Pate ja Kosti tästä juttutuokiosta. Toivotan teille erittäin hyvää jatkoa. Ja sit mennään katselemaan yhtä Popedan video, joka on, se on nähtävästi kuvattu Tampereella. Terve. Päivää. Onko teillä semmoista levyä, jossa lauletaan tytöstä ja pojasta? Se menee jotenkin tällä tavalla, että
huha, hei ja hommia puhua, ei valtiskaan mennä tuolla tavalla, että di mennään kaupunkiin. Ei se nyt noin mene. Se menee näin. Sama levy. Tätä minä haluan välttämättä. Ei meillä myydä levyjä ollenkaan. Mutta kyseisettä tuosta naapurin levykaupasta. Kiitos, kiitos paljon. Mä menkin sitten sinne. Heippa, molo. Hei, hei. Tervetuloa uudelleen. Tänään me aloitetaan uusi sarja, jonka nimi on Viikon levy. Siihen